Moikka! Tänään leikitään rattailla. Meillä löytyy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ratasta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Osasin laskea myös sormilla. Oho, rattaat tarvitsisi varmaan saada nyt paikalleen. Täällä näkyykin monta eri nuppia, joiden ympärillä on eri värejä. Värit tarvitsee varmaan laittaa oikeille paikoilleen. Aloitetaan tästä vaaleanpunaisesta. Löydätkö sen väristä? Voisiko olla tämä? Keskellä on muita värejä, mutta reunat ovat kyllä selkeästi vaaleanpunaiset. Laitetaan se tähän. Seuraavaksi punaiseen nuppiin. Löydätkö ratasta punaisilla reunoilla? Ehkä tämä. Laitetaan paikalleen. Seuraavaksi oranssi pala. Löydätkö oranssia ratasta? Olisiko tämä? Koitetaan se paikalleen. Sopi hyvin. Sitten keltaiseen nuppiin. Löydätkö palaa, jossa olisi keltaiset reunat? Ehkä tämä? Laitetaan paikalleen. Sitten vihreän värinen ratas. Voisiko se olla tämä? Koitetaan, mahtuuko paikalleen? Kyllä mahtui. Sinisen rattaan vuoro. Käännetään tuota hiukan oikein päin. Löydätkö sinistä? 2 viimeistä palaa ovat kumpikin sinisiä. Mutta luulen, että vain toinen mahtuu kunnolla tähän väliin ja ehkä tämä on selkeämmin tämmöinen vaaleansininen. Siihen se meni hyvin. Nyt tämä pienempi ratas mahtuukin hyvin keskelle. Kaikki rattaat ovat koneessamme paikallaan. Sinisessä rattaassa onkin tämmöinen punainen nuppi. Kun sitä pyörittää, kaikki rattaat lähtevät liikkeelle. Sitä voi pyörittää hiukan kovempaa, jolloin kaikki rattaat pyörivät kovempaa. Tai sitten pysäyttää, jolloin kaikki rattaat pysähtyvät. Huomaatko, että sininen, punainen ja keltainen ratas ovat hiukan muita isompia ja kaikki pyörivät myötäpäivään. Silloin jos pyöritään sinistä myötäpäivään. Eli tähän suuntaan. Pieniä rattaita ovat vaaleanpunainen, sininen, oranssi ja vihreä ratas. Ja kun pyöritän myötäpäivää tätä isoa sinistä ratasta, huomaatko, kuinka kaikki pienet rattaat pyörivät eri suuntaan kuin isot rattaat? Ne pyörivät tähän suuntaan, eli vastapäivään. Mitähän tapahtuu, jos pyöritetäänkin tätä isoa ratasta vastapäivään? Tarkkailepa rattaita. Mihin suuntaan pyörivät isot rattaat? Entä pienet? Kyllä, ne pyörivät kaikki eri suuntaan kuin aikaisemmin. Otetaan vielä 1 kierros. Nyt tiedät, miten rattaat toimivat. Huomaathan, että oikeasti rattaan koolla ei ole merkitystä siihen, mihin suuntaan ne pyörivät, vaan sillä, miten ne on järjestetty. Nyt vaan sattuvat olemaan isot ja pienet tässä järjestyksessä. Kiva, kun olit tänään leikkimässä mun kanssa. Muista painaa tilaa ja tykkää nappia, niin nähdään lisää videoita. Pledun materiaaleja, esimerkiksi tulostettavia aarrejahteja ja pakopelejä, löydät osoitteesta pledu.eu.